bensalla ei hirveästi pystynyt tekemään. Se vaan tarkoitti sitä, että vaihon sen auton halvempaan. Se oli bensamersu. Isolla koneella oli nimittäin vaikea myyä, niin mä vaihdoin sen Entech Diesel-mersuun. Sen sain sitten myytyä käteisellä. Ja sitten mä ostin 2 000 pakun. Mulla oli semmoinen fiilis, että mä tarvin pakettiauton. Niin mulle jäi täältä sitten itselleen rahaa. Ja sitten tuli edullinen pakettiauto. Mitäs mä tein asunnolle? Hokasin tääkin, että tää on liian paljon. Niin mä sitten jossakin vaiheessa vuokrasin sen asunnon pois. Mä sain siitä ihan hyvän vuokran, mikä hoiti nämä. Ja mä muutin itse asumaan sitten paljon edukkaammin.